Tervepä terve, tässä on Hammer Pontte. Pitää mennä vähän katsomaan kiveä ja puuta. Voimat. Pitää mennä. Jaa, siellä vähän. Mä kasvaa noin. Oi! No, nyt on kautta. Albilää. Up. Kivi. Mitä? Mikä siellä on? Jee, kive! Ja täällä on vaan vettä. Nyt on tarpeeksi. Joo. Tästä noin ja... No. Vetäis tosta. Hup. Ja siihen. No menee nyt siitäkin. Ja sitten noin. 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 Ja nyt tekemään hakku. Ei mä edelleenkään pääse tänne. Minä. Voi. Mitä? Mä pääsen. Minä kävin vähän rakentamassa tonne, kun kävin pitämässä pienen tauon, mutta... Ja täällä myöskin Jonttu 391. Joo, minun kaverina kyllä on tuo Jonttu 399. Lähempänä kuin koskaan uudestaan. Joo. Mutta kun puut loppuivat kesken, laudat siis anteeksi, niin pitää tehdä lautoista tikuista. Näitä aitoja, mutta ei ole enää lautoja eikä ole tikkuja, niin pitää hakea puut. Siellä on... Joo. Tuolla muuten oli se yksi koivu, joka oli edessä. Niin pitää käydä... Mistä sitä houtriaksia? Kerrapa pähkinä, mistä joku kuumene. Kertaa tähän hakuun. No joo, mä käyn. Voi. Nyt kävi hullun kyllä. Jahas, siellä on vähän kasvikkoa. Kasikekappa. Kasis. Ja mennään hakemassa jännä juttu. Joo. No. Puuta vähän vielä. Tuu heti. Nyt on vähän. Nyt ei muuta kuin tekemään lautoja. Tänne. Lyökkiin. Noin voi olla, että se on kyllä nämä riittää. No.
helposti kirjuu. Oho. No, ja sitten voi. No. Joo, eiköhän siinä ollutkaan. Tikuttää. Buh. Nyt me menemme tänne. Menen katsomaan. Tää Joo, tuolla on tommonen, minä voisin näyttää minun kaverini oman pienen mökin. Hänen sanoisinko nyt pieni, mutta se on aika iso. Ja hänellä on myös hyppy tuossa. Voin kyllä hypätäkin. Tämä oli aika kumma juttu, kun me löysimme sen, niin siellä oli tommoinen ja se leijui ilmassa. Ai. Tässä on tämmönen hieno hissi. Niin joo. Ja tässä on Jonttu 399 oma pikku hetkeli. Tämmönen. Siinä on 2 Niin, ja täällä on vielä hasiksi. Siellä on hasisparvi. Jep. Tuolla on tämmönen laavaputous. Todella hieno paikka. Oi. Ties vaan. Ja nyt näin. Pitää olla varovainen, ettei pysy vielä. Muistakaa myös kommentoida ja tykätä videosta. Ja tilata ehdottomasti. Tästä ylös. Tässä on yksinäinen puu. Antaa hänen kasvaa. Se on ollut yksinäinen. Täällä on tämmönen hieno hyppytorni. Täältä näkee kyllä joku viidakko. Minä en oo kyllä tullut. Täältä näin. On the hoop! Mustekala! Mustekala eli Oselo. Tämmönen. Siellä on Retulehmä, you must die. nyt tapatus hakuun. Eikö pääs? Ai! Joo. Mitä sä ammut? Nyt se on aika retu. You spin my head right. Kuole! Retu! Ei. Se vähän spinnas siitä. Se olisi spinnauslehmä. Tuli Spinni. Joo, niin nyt pikkuhiljaa tässä lopetellaan. Niin muistakaa myös sitten tykätä näistä videoista. Ja subata. Joo. Nähdään Se on taas. kuulemiin. Moi.